Hei vaan kaikille ja tervetuloa Länsi-Uudenmaan ja Oiman käyttökoulutukseen. Mä olen Anttilan Taru ja työskentelen täällä Oiman päästä. Seuraavan tunnin ajan tarkastellaan vähän Oima-palvelun käyttöä sitten vammaispalvelun lyhytaikaisten perhehoitajien näkökulmasta. Tämä materiaali, mitä tänään tarkastellaan, niin tulee myös sitten tuonne hyvinvointialueen sivuille samaan paikkaan, mistä sitten löytyy toi tapahtuman linkkikin. Eli pääsee myös sitten jälkikäteen tarkastelemaan materiaalia, samoin kuin myös tilaisuudesta tehtävää tallennetta. Täältä Teamsin kautta löytyy myös tuolta yläreunasta semmoinen Q&A-osio, jonka kautta pystyy sitten laittamaan kysymyksiä. Kysymykset ei tässä tilaisuudessa tule näköiselle, mutta vastaukset näihin tilaisuudessa laitettuihin kysymyksiin tulee myös sitten sinne samalle hyvinvointialueen sivulle näköiselle. Katsotaan pikkasen tilaisuuden koontia. Eli ensimmäiset 3 aihetta käsitellään tässä materiaalin kautta. Eli kurkataan vähän mitä Oima-palvelu on, kuinka luodaan sitten käyttötili ja sitten verokorttiasioita. Joo, eli tosiaan ensimmäiset 3 aihetta katsotaan tästä materiaalin puolelta, jonka jälkeen hypätään sitten tuonne demon puolelle ja katsotaan seuraavat pari aihetta kirjausten tekemiseen ja omiin tietoihin liittyen sitten tuolta Oima-palvelun demoympäristön puolelta. Lopuksi vielä sitten kurkataan materiaalista hieman muistilistaa ja muita ohjeita Oiman käyttöön ja hyvinvointialueen yhteystiedot. Tässä ihan alkuun, mikä Oima tosiaan on, niin Oima on selainpohjainen verkkopalvelu, jonka kautta Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue maksaa jatkossa omais- ja perhehoitajien sekä palkkionsaajien palkkiot ja kulukorvaukset. Ja hoitaja ja palkkionsaaja pystyy käyttämään Oimaa kaikilla laitteilla, joilla on pääsy internettiin. Eli Oima toimii niin tietokoneella, tabletilla kuin kännykän nettiselaimen kautta. Ja Oima löytyy osoitteen oima.fi kautta. Rekisteröitymistä varten tarvitaan sitten internetyhteyden lisäksi sähköpostiosoite sekä välineet vahvaan tunnistautumiseen, eli joko mobiilivarmenne tai sitten verkkopankkitunnukset. Ja mikäli ei ole mahdollisuutta käyttää sähköisiä järjestelmiä, niin hoitosuhteeseen liittyvät asiat ilmoitetaan hyvinvointialueelle samaan tapaan kuin aiemminkin. Oima-palvelu tarjoaa tosiaan sähköisen kanavan näihin oman hoitosuhteeseen liittyvien ilmoitusten tekemiseen ja näin ollen vapauttaa sitten sitä aikaa muihin asioihin. Ja tämän Oima-palvelun kautta pystytään sitten ilmoittamaan hyvinvointialueelle hoitojakson tiedot, kuten pidettyjä vapaapäiviä sekä muita mahdollisia palkkionmaksuun vaikuttavia asioita. Ja näitä asioita tai tietoja ei tarvitse sitten hyvinvointialueelle enää muuta reittiä käyttäen toimittaa, kun Oima-palvelu on käytössä. Oima-palvelun tilin luominen voidaan aloittaa joko oima.fi-osoitteen kautta, jolloin löytyy oikeasta yläkulmasta lukkosymboli, josta päästään tähän sisäänkirjautumisen sivulle. Voidaan myös mennä suoraan tuolle kirjautumissivulle osoitteesta minun.oima.fi. Ja tili luodaan sitten tuon luo ilmainen tilipainikkeen kautta. Tilin luomiseen tarvitaan tosiaan sähköpostiosoite, joka toimii myös sitten käyttäjätunnuksena. Ja se kirjoitetaan tuohon ylempään kenttään ja alempaan kenttään sitten syötetään salasana. Hyvinvointialueen suositus on käyttää 15 merkkiä pitkää salasanaa. Oima-palvelussa on muutamia tämmöisiä sääntöjä, joiden perusteella sitten salasana varmistetaan riittävän vahvaksi. Ja täällä on muun muassa isoa kirjainta, numeroa ja erikoismerkkiä. Ja kun ehdot täyttyy, niin tuossa salasanan alapuolella olevat punaiset raksit muuttuu vihreäksi väkäsiksi. Ja kun salasana on riittävän vahva,
päästään painamaan tuosta luo-tilipainiketta. Seuraavana vaiheena tulee sitten linkittäminen Visma Connectiin. Ja tähän liittyen tulee sitten viesti tähän vahvaan tunnistautumiseen. Ja tästä ikkunasta tulee sitten valita tämä kyllä, linkitä sähköpostin EID:hen. Käytännössä sillä valinnalla päästään sitten tekemään se vahva tunnistautuminen Oima-palveluun omilla pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Tämä vahva tunnistautuminen tehdään ensimmäisellä kerralla, jotta pystytään varmistamaan, että kuka on luomassa tilin palveluun. Samalla varmistetaan, että sopimukset, palkkiot ja kaikki muu yksityinen menee sitten varmasti oikealle henkilölle. Ja tämä tunnistautumiseen mahdollisesti käytettävä pankkitili verkkopankin kautta ei linkity Oima-palveluun millään tavalla kyseisessä prosessissa. Eli kyseessä on vain tämä vahvan tunnistautumisen vaihe. Eli kun tästä valinnasta painetaan sitten kyllä linkitä sähköpostini EID-nappia, niin päästään sitten hieman eteenpäin. Seuraavaksi valittavaksi tulee vahvan tunnistautumisen väline. Valitaan joko mobiilivarmenne tai sitten verkkopankki, jonka tunnuksia halutaan tähän vahvaan tunnistautumiseen käyttää. Kun vahva tunnistautuminen on tehty, saadaan sähköpostiin viesti, jossa on 6-numeroinen turvakoodi. Tuossa kuvassa näkyykin esimerkki sitten tästä viestistä ja tuosta turvakoodista, jota sitten kirjautumiseen tarvitaan. Tässä kohti ei kannata sulkea selainta, jolla ollaan Visma Connect-kirjautumista tekemässä, vaan kannattaa avata toinen selaikkuna sähköpostin avaamista varten. Joko siitä samasta selaimesta tai sitten vaikka toisella laitteella, jos käyttää sähköpostia vaikka puhelimen avulla. Eli avataan tosiaan uusi välilehti, poimitaan tuo turvakoodi ja sitten päästään tähän seuraavaan ikkunaan, johon sitten syötetään tuo sähköpostiin tullut turvakoodi. Kun turvakoodi on syötetty, päästään tosiaan linkittämään kyseinen tili. Tästä tulee vielä sitten vahvistus, joka kertoo, että sinut on nyt tunnistettu vahvasti palvelusta. Ja siinä tulee lukemaan tämä BankID Finland on linkitetty Visma-tiliisi. Ja toiminta on täysin tietoturvallinen ja pankkitunnukset eivät tosiaan tule liittymään Oima-tiliisi. Tuo BankID-viesti viittaa ainoastaan siihen, että vahva tunnistautuminen on nyt pankkitunnuksilla tehty. Kun tuo tunnistautuminen on onnistunut, niin sitten painetaan tuolta jatka-painiketta. Tämän jälkeen päästään Oima-palveluun, jossa tulee sitten alkuun kysymys, että missä roolissa palvelussa halutaan sitten toimia. Oima-palvelussa löytyy erilaisia käyttäjiä, on työnantajaa, työntekijää ja hoitajaa. Ja nyt kun puhutaan perhehoidosta, niin tästä valitaan rooliksi sitten hoitaja. Jos tulee valittua väärä rooli, roolin pystyy aina vaihtamaan sitten tuolta palvelun yläpalkin kautta sitten oikeaksi. Eli mitään vahinkoa ei voi tehdä, vaikka työntekijän roolilla siellä palvelussa kävisi aika tyhjää siellä, mitä suurimmalla todennäköisyydellä on. Ja sitten kannattaa vain vaihtaa tuohon hoitajan rooliin. Jos tulee sitten tarve katsella vähän lisätietoja kirjautumiseen tai tilin luomiseen liittyen, niin ohjeita löytyy myös osoitteesta oph-tuki.oima.fi. Siellä on polku ratkaisujen kautta perhe- ja omaishoitajiin ja kuinka ottaa sitten Oima-palvelu käyttöön. Sitten verokortteihin liittyen muutama huomautus, eli palkkionmaksua varten käytettävät verokortit Oima saa suoraan sähköisesti Verohallinnon järjestelmästä, mutta teille täytyy varmistaa, että käytössä on perhehoitoon yksilöity verokortti. Ansiotuloa varten hankittu verokortti ei kelpaa sitten näissä palkkionmaksuissa. Ja Oima hakee tuota sopimuksen mukaista verokorttia sitten Verohallinnon järjestelmän kautta, eikä tätä verokorttia tarvitse itse sitten toimittaa mihinkään.
Nämä verokorttien tiedot päivittyy sitten Oima-palveluun lähellä palkkionmaksupäivää. Ja Oima-palvelun kautta nähdään sitten tuo itsellä tällä hetkellä voimassa oleva veroprosentti hoitopäivät näkymän kautta. Jos verotukseen liittyen on kysyttävää tai oikean tyyppinen verokortti puuttuu, niin yhteyttä sitten Verohallintoon joko vero.fi osoitteen kautta heidän palvelunumerostaan tai sitten ihan verotoimistossa asioimalla. Tärkein tosiaan varmistaa, että tuo perhehoidon verokortti on sitten voimassa tällä hetkellä. Seuraavaksi siirrytään sitten tuonne Oima-palvelun puolelle. Eli näytän täältä meidän demoympäristön kautta keksityn tiedon avulla näitä erilaisia toimintoja sitten Oima-palvelussa. Eli kun käyttäjätunnus Oima-palveluun on luotu, niin kirjautuminen tapahtuu tuon sähköpostiosoitteen avulla. Kun valitaan jatka, päästään sitten syöttämään tuo itse palvelun asetettu salasana. Oima-palvelun etusivulla näkee sitten tietoja omista keskeisistä asioistaan, eli näkyy tietoa voimassa olevista toimeksiantosopimuksista, hoitojaksoista, jotka vaativat huomiota, ja myös palkkioista, joita Oima-palvelun kautta on asetettu maksuun. Täällä meidän demoympäristössä ei valitettavasti oikeat eurot vielä liiku, joten siksi täällä ei nyt näitä palkkioita tällä hetkellä näy. Ensimmäisen kerran Oima-palveluun kirjautuessa ei kannata ihmetellä, jos tämä omaa toimeksiantosopimusta ei siellä vielä näy. Hyvinvointialueella on tällä hetkellä tietojensiirto käynnissä ja toimeksiantosopimukset tulevat tässä lähiaikoina sitten palveluun. Jos vielä 15. päivä näyttää, että Oima-palvelussa ei sitä omaa toimeksiantosopimusta ole, niin sitten kannattaa kysellä hyvinvointialueen päästä, että mikä mahtaa sen tilanne olla. Sitten kun lähdetään Oima-palvelun ominaisuuksiin tutustumaan, täältä ylävalikosta löydetään erilaisia toimintoja. Täällä löytyy muun muassa ohjeet-painike, jonka kautta pystytään sitten tarkastelemaan tällaisia yleisiä Oima-palvelun teknisiä käyttöohjeita. Täällä on myös painike vaihda roolia, eli juurikin tämä aiemmin, että mahdollisuus on toimia myös työntekijänä tai työnantajana Oima-palvelussa, mutta perhehoidon palkkionmaksusta kun on kyse, niin toimitaan aina hoitajan roolissa. Jos on valittuna väärä rooli, niin vaihda roolia painikkeesta valitaan vain hoitaja uudelleen. Ihan täällä oikeanpuolimmaisena löytyy sitten nimeä klikkaamalla omat tietoni painike, josta päästään sitten tarkastelemaan niitä omia perustietoja. Jos tiedoissa havaitsee virhettä esimerkiksi tilinumerossa tai sähköpostiosoitteessa, niin ollaan yhteydessä sinne hyvinvointialueen päähän, jotta tiedot saadaan korjattua. Tietoa ei valitettavasti itse palvelusta pääse muokkaamaan. Omat tiedot sivulla täällä vasemman reunan valikossa löytyy mahdollisuus myös vaihtaa salasanaa, vaihtaa käyttäjätunnusta ja myös asiointikieltä. Oletusvalintana päällä on Suomi, valittavissa on myös Ruotsi ja tässä huhtikuun aikana käyttöön tulee myös englanninkielinen toiminnallisuus. Kun kieli on valittu, muistetaan vielä tallentaa tiedot. Etusivun kautta päästään kiinni hoitojaksoihin, mutta voidaan myös toimia täältä sopimusten kautta. Sopimukset sivulla löytyy välilehtiä. Täältä löytyy ensimmäisenä voimassa olevat toimeksiantosopimukset. Tällä keskeneräiset välilehdellä voi olla toimeksiantosopimuksia, jotka esimerkiksi odottavat sähköistä allekirjoitusta. Ja sitten täällä päättyneissä toimeksiantosopimuksissa löytyy sitten arkisto näistä vanhoista palvelussa olleista sopimuksista. Nyt kun tarkastellaan voimassa olevia toimeksiantosopimuksia, niin päästään täältä joko tämän sinisen hyperlinkin kautta
tarkastelemaan kyseisen toimeksiantosopimuksen tarkempia tietoja tai sitten täältä rivin loppupäästä hoitopäivät -painikkeella syöttämään sitten niitä hoitojakson tietoja. Jos toimitaan selaimella ja tulee tarve tarkastaa vaikka näitä otsikoita, niin raahaamalla saadaan sitten laajennettua näitä tietoja. Tässä tapauksessa henkilöllä on esimerkiksi 2 toimeksiantosopimusta, niin pystytään sitten tarkastelemaan täältä, että minkä tyyppisestä toimeksiantosopimuksesta on kyse sitten milläkin rivillä. Jos käydään katsomassa noita toimeksiantosopimuksen keskeisiä tietoja, niin päästään sinne tuolta klikkaamalla Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen nimeä. Tästä yhteenvetonäkymästä ei kannata välittää, vaikka tiedot eivät sinne teidän hyvinvointialueen tietoihin esimerkiksi palkkioiden tai muiden osalta täsmää, sillä kyseessä on tosiaan keksittyä tietoa, niin siksi näissä voi olla poikkeamia hyvinvointialueen ohjeistukseen liittyen. Ensimmäisellä sivulla yhteenvedossa nähdään toimeksiantosuhteen tyyppi, osapuolet, sitten nähdään voimassaolo, sitten nähdään tarkempia tietoja kyseisen sopimuksen palkkioihin liittyen. Ja vielä täällä näkyy sitten hoitopalkkion maksu, eli täältä pystyy tarkastamaan, että millainen palkkion maksujakso kyseisellä sopimuksella on, mikä on sitten tuo kyseinen maksupäivä ja mikä on valittu sitten palkkionlaskelman toimitustavaksi. Dokumentit välilehdellä, joka löytyy täältä sivun vasemmasta reunasta. Täällä on sitten mahdollisia liitteitä, jotka on tähän kyseisen toimeksiantosopimukseen liitetty. Palkkiomuutokset välilehdellä voidaan sitten tarkastella, jos kyseiseen toimeksiantosopimukseen on tullut palkkiomuutoksia, eli esimerkiksi indeksikorotukset näkyisivät tällä välilehdellä. Näytän tuolta kertyneet vapaat tästä kohti, eli kyseisen toimeksiantosopimuksen kertyneitä vapaita on myös mahdollista tarkastella täältä toimeksiantosopimuksen kautta. Koonti näistä näkyy myös sitten tuolla hoitojaksolla tietoja syötettäessä. Sitten näytän tuolta vielä palkkiolaskelmat, eli kun kyseiselle toimeksiantosopimukselle on palkkioita maksettu, niin tänne tulee sitten koonti kaikista kyseiseen toimeksiantosopimukseen liittyvistä palkkiolaskelmista. Täältä rivin lopusta sinisen hyperlinkin takaa päästään sitten tarkastelemaan tätä palkkiolaskelmaa. Palkkiolaskelma OIMA-palvelussa on hyvin perusmuotoinen, eli täällä näkyy sitten hoitajan tiedot, näkyy palkkionmaksupäivää ja toimitettuja pidätyksiä ja kyseisen jakson palkkiot sitten, mitä maksuun on mennyt. Samalle palkkiolaskelmanäkymälle päästään täältä palkkiot välilehden kautta. Eli silloin kun toimitaan tuotantoympäristössä ja oikeita palkkioita on mennyt maksuun, niin sama palkkiolaskelmalistaus löytyy sitten täältä myös suorempana linkkinä. Viimeisenä sivuna näytän täältä vielä raportit välilehden, joka tällä hetkellä vielä näyttää tyhjää, mutta jos on kilometrikorvauksia, niin täältä on mahdollista saada sitten veroraportti, joka ladataan sitten kerran vuodessa ja toimitetaan sitten verottajalle. Tästä kohti mä päästän Anna-Kaisa Sistosen OIMalta ääneen ja hän neuvoo vielä hieman tarkemmin tuon kirjausten tekemisen OIMA-palvelussa. Kiitos Taru. Mä otan tuosta kanssa ruudunjaon päälle. Hetki pieni. Täältä näin. Kiitos Taru hyvästä alkuesityksestä ja tervetuloa minunkin puolesta. Mä olen tosiaan Sistosen Anna-Kaisa ja mä näytän teille nytten, että miten pääsette tekemään kirjauksia tuonne teidän hoitojaksolle, hoitopäivämerkintöjä ja sitten myös kilometrikorvauksia ja mahdollisia erilliskorvattavien kuittien
palautuksia ja muita asioita tuolla meidän Oima-palvelussa. Ja kuten Tarukin äsken, niin olen täällä meidän demoversiossa tällä hetkellä ja toimin täällä nyt lyhytaikaisena perhehoitajana. Hoitopäivä näkymään Oima-palvelussa on useaa eri reittiä, eli voi mennä joko tästä etusivulta. Tässä näkyy, mikäli teillä on useampi eri toimeksiantosopimus voimassa, niin pystyy niistä navigoitumaan sinne hoitopäivät näkymään. Ja tällä kyseisellä aatoshoitajalla on nyt 2 toimeksiantosopimusta, jossa molemmissa on sama hoidettava. Hoidettava on tuo Ankka Didi. Kun ollaan täällä Ankkalinnan ympäristössä, toinen näistä sopimuksista on osavuorokautinen, tuntipalkkiollinen sopimus ja toinen on hoitopäiväperusteinen ympärivuorokautinen sopimus. Niin sen takia tällä hoitajalla on 2 eri sopimusta täällä palvelussa. Hoitopäiviä voi mennä joko tästä tai sitten tästä keskipalikasta, missä näkyy avoimet hoitojaksot. Tai sitten voi mennä täältä sopimukset välilehden takaa ja täältä voi sitten hypätä sinne valitsemansa toimeksiantosopimuksen hoitopäiviin täältä oikealta hoitopäivät napin takaa. Ja mä menen nyt ensin tänne ympärivuorokautisen sopimuksen hoitopäivä näkymään. Niin katsotaan mitä täällä löytyy. Eli täältä löytyy tällainen kalenterinäkymä ja paljon erilaisia nappuloita. Täällä vasemmalla ylhäällä on linkki takaisin toimeksiantosopimuksen tietoon, josta voi käydä tarkistamassa sitten, että mitä siellä olikaan sopimuksella sovittu. Tässä alapuolella vasemmalla ylhäällä on tämmöinen hoidettava valikko. Eli täältä pääsisin vaihtamaan myös sitten tarvittaessa sinne osavuorokautiselle tuntipalkkiolliselle sopimukselle tästä klikkaamalla. Mutta ollaan nyt täällä lyhytaikaisessa ympärivuorokautisessa. Tässä hoidettavan nimen alapuolella näkyy aina teille se verokortti, mikä teillä on käytössä. Ja toki lyhytaikaisella perhehoitajalla tulee olla tuo perhehoidon verokortti. Tässä yläpalkissa keskellä on tämmöinen hoitojaksot-valikko. Täältä avautuu alasvetovalikko, josta pääsee sitten tarkastelemaan aikaisempia hoitojaksoja ja sitten voi tehdä kirjauksia sinne nykyiselle jaksolle ja sitten voi tehdä kirjauksia myös tuleville jaksoille. Ollaan nyt tässä huhtikuun hoitojaksolla. Tässä ihan oikealla ylhäällä on sitten tämä vahvista-painike, jota sitten klikkaamalla voidaan vahvistaa se oma huhtikuun hoitojakso sitten sen jälkeen, kun sinne ollaan kaikki kirjaukset saatu tehtyä. Lähdetään kirjaamaan nyt toteutuneita hoitopäiviä. Kuvitellaan sellainen tilanne, että meillä on ollut yhtenä viikonloppuna tämmöistä lyhytaikaista perhehoitoa. Niin miten me päästään tänne kirjaamaan niitä päiviä, niin ihan yksinkertaisimmillaan klikataan aina kalenterista sitä päivää, minne se kirjaus halutaan tehdä. Näin. Tähän viereen avautuu tämmöinen ponnahduspalkko, josta sitten valitaan täältä päivän tyyppi. Eli hoitopäivä on ollut tuolla perjantaina 5.4. Eli valitaan tuo hoitopäivä tuosta tommoseksi siniseksi. Täällä olisi mahdollista valita, että tuossa kyseisen hoitopäivän kohdalla maksettaisiin vain puolikas kulukorvaus tai ei ollenkaan kulukorvausta, mikäli noihin 2 tai toiseen laittaa tuota rastiruutuun, mutta tehdään nyt sillä tavalla, että kyseiseltä päivältä maksetaan sekä hoitopalkkio että sopimuksen mukainen kulukorvaus, niin ei laiteta näihin rasteja. Täältä alhaalta kun painaa tallenna ja sulje, niin tänne tuli hoitopäiväkirjaus. Eli näin me ollaan yksi tämmöinen ympärivuorokautinen lyhytaikainen perhehoidon päivä ilmoitettu tuonne perjantaille. Oimassa voi aina ilmoittaa 1 päivä kerrallaan tai sitten voi ilmoittaa useampia päiviä kerrallaan. Meillä löytyy tästä kalenterin yläpuolelta tämmöisiä tai tämmöisiä nappuloita, joilla voi valita täältä esimerkiksi kaikki arkipäivät aktiiviseksi. Ja kun painamme täältä muokkaa päiviä painiketta, niin täältä voisi tehdä hoitopäiväkirjauksen kaikille 22 arkipäivälle yhdellä kertaa, jos painettaisiin täältä alhaalta tallenna ja sulje. Tuosta mä tyhjennän tuon arkipäivävalinnan. Tässä on myös tällainen valitse kaikki päivät.
valinta, millä voisi tehdä kalenteriin jokaiselle päivälle kirjauksen halutessaan. Ja siinä tulisikin 30 päivälle kerralla samanlainen kirjaus yhdellä kertaa, mikäli sellaisen haluaisi tehdä. Tuosta voi aina tyhjentää valinnan, jos täällä on painanut tuota valitse kaikki tai valitse arkipäivät -nappulaa. Sitten meillä löytyy täällä tämmöinen monisyöttönappula. Laitetaan se tuosta pohjaan, niin täältä voi syöttää tai valita haluamiaan päiviä kalenterista aktiiviseksi tuolla tavalla sinireunaisiksi. Sitten kun me painetaan täältä tätä muokkaa päiviä -painiketta, niin täältä pääsee syöttämään sitten noille 3 valitulle päivälle sitten hoitopäivän. Täällähän on myös muitakin päivän tyyppejä kuin hoitopäivä. Täällä löytyy koulutuspäivä, irtisanomisaika, peruuntunut hoitopäivä ja peruuntunut hoitopäivä palkaton. Mutta lyhytaikaisilla perhehoitajilla niin varmastikin tämä hoitopäivä on se yleisin päivän tyyppi, mitä tänne kalenteriin syötetään. Tänne voi kirjoittaa myös kommentin. Se tulee toki näille kaikille 3 päivälle se sama kommentti. Noin. Ja täältä alhaalta aina kun painetaan tallenna ja sulje, niin näin tänne tuli 3 päivälle hoitopäiväkirjaukset yhdellä kertaa. Ja se oli tosiaan tämän monisyöttönappulan avulla. Eli tämmöisellä kalenteria kun katsotaan, niin tässä on nyt syötetty 3 ympärivuorokautista hoitopäivää ja 4 ympärivuorokautista hoitopäivää tänne kalenteriin, eli 4 hoitopalkkiota ja niihin mahdollista liitettyä kulukorvausta tulisi sitten maksuun tällaisten kalenterimerkintöjen perusteella. Eli toki kaikki teidän tekemät kirjaukset niin tehkää hyvinvointialueiden linjausten mukaisesti ja ohjeiden mukaisesti, eli miten niitä tulee tuonne syöttää, että jos te teette tällaisen viikonloppuvuoron perjantaina, lauantaina ja sunnuntaina, niin mikäli muistan oikein, niin syöttäkää silloin perjantaille, lauantaille ja sunnuntaille nuo toteutuneet hoitopäivät. Jos tässä vaiheessa huomataan, että täällä on joku ylimääräinen virheellinen päivä syötettynä ja se halutaan pyyhkäistä pois, niin se tapahtuu sillä tavalla, että klikataan sitä päivää, mikä halutaan pyyhkiä pois. Ja täällä ylhäällä lukee tällainen tyhjennä kirjaukset -painike. Klikataan sitä ja painetaan alhaalta tallenna ja sulje -painiketta. Noin me saatiin tuosta pyyhkästyä tuo 4. päivä pois täältä kalenterista. Eli nyt meillä olisi täällä 3 hoitopäivää syötettynä, koska tämä kyseinen sopimus on nyt semmoinen hoitopäiväperusteinen sopimus, eli täällä maksetaan aina tietyn suuruinen palkkio toteutuneelta hoitopäivältä, niin tänne ei tarvitse kellonaikoja syöttää ollenkaan. Sen voi käydä aina tuolta toimeksiantosopimukselta tarkistamassa, että onko siellä semmoinen vuorokausiperusteinen tai hoitopäiväperusteinen, niin silloin ei tarvitse niitä kellonaikoja syöttää. Ja jos tämän jakson tällaisenaan vahvistaisi, niin tästä tulisi 3 hoitopäivää maksua. Täältä pystyy ilmoittamaan täältä Oiman kautta myös kilometrikorvauksia, mikäli teillä on sopimuksella semmoisia sovittu maksettavan. Ja se tapahtuu tästä kalenterin yläpuolella olevan nappulan kautta, hoitojakson lisätoiminnot. Täältä kun klikkaa, niin täältä avautuu alasvetovalikko. Se ei näy valitettavasti tässä Teams-esityksessä, mutta täällä pystyy syöttämään joko euroina maksettavia kilometrikorvauksia tai noita matkakorvauksia, eli esimerkiksi bussilippuja, tai sitten tuommoisia omalla autolla ajettavia matkoja, ihan kilometriperusteisia. Ja tähän tulee tämmöinen kilometrikorvauslomake, johon tarvitsee täyttää vaadittavat tiedot. Täällä kysytään ensin, että milloin tämä ajo on tapahtunut. Laitetaan täältä ajon tapahtumispäivä, ja täällä pystyy myös syöttämään tosiaan takautuvasti näitä kilometrikorvauksia. Voidaan tehdä vaikka tänne maaliskuulle tämmöinen tapahtunut ajo. Sitten kysytään kilometrien määrä, kuinka monta kilometriä on ajettu. Kilometrikorvauksen summa tulee automaattisesti teille teidän sopimuksen mukaisen summan perusteella. Sitten tähän kerrotaan se ajon syy, mikä on ollut. Ja toki näitä kilometrejä teille korvataan, mikäli niin on teidän sopimuksella sovittu. Tänne tulee kirjoittaa myös reitti.
koska siinä vaiheessa, kun te toimitatte verottajalle veroraporttia, niin te saatte myös nämä reitit täältä Oiman kautta sitten talteen tuolta raportit -välilehdeltä. Ja tässä vaiheessa, kun kaikki tiedot on syötetty, niin täältä alhaalta painetaan tallenna painiketta. Ja näin tänne tuli näkymään tämmöinen lisäkorvaus, jossa näkyy tämän ajon tiedot, eli 20 kilometriä ja kilometrikorvauksen summa ja sitten se maksettava summa tosiaan näkyy tuossa. Ja totta kai voi olla useampia ajoja kuin yksi per kuukausi, niin niitä voi sitten täältä syöttää lisää aina uudella lomakkeella, jos on toteutunut ajo jonakin toisena päivänä. Ja näistä tosiaan kaikista ajoista saa sitten täältä ylhäältä raportit -välilehdeltä sitten verottajalle toimittaa semmoisen veroraportin aina kerran vuodessa. Niin sen takia on hyvä myös tänne Oimaan kirjoittaa kaikki oikeat tiedot, niin sitten ei tarvitse erikseen niitä sinne verottajan järjestelmään käydä kirjaamassa. Tai yksitellen muistella, vaan voi sen raportin sinne sitten toimittaa. Oimassa pystyy toimittamaan myös tämmöisiä erilliskorvattavia kuitteja tänne Oima-palveluun. Eli mikäli teillä on sovittu jotakin erilliskorvattavia kuluja teidän toimeksiantosopimusten mukaisesti, niin te pystytte toimittamaan tänne kuitin siitä jostakin tietystä kulusta, josta teille pitäisi maksaa kulukorvaus. Ja se tapahtuu tästä lisädokumentti-painikkeen takaa. Täältä kerrotte tietysti, että mitä tämä kyseinen kuitti tai dokumentti koskee. Laitetaan tänne noin ratsastustunti täältä. Ja sitten tähän tietysti kerrotaan se kuvaukseen tarkemmat asiat tähän kuittiin liittyen. Eli esimerkiksi, että kenen sosiaalityöntekijän kanssa tai sosiaaliohjaajan kanssa tästä kulukorvattavasta asiasta on sovittu, niin sen pystyy tuohon kuvauskenttään kirjoittamaan. Sitten klikkaamalla tätä Mintun vihreää laatikkoa, niin tänne pystyy omalta tietokoneeltaan sitten lataamaan sen kyseisen kuitin kuvan, joka on joko JPEG-muodossa tai sitten PDF-tiedoston tähän. Ja alhaalta sitten, kun painetaan tallenna -painiketta, niin tämä dokumentit kohta täältä tämmöiseksi vihertäväksi. Ja tuolla näkyykin, että sinne on yksi dokumentti tai kuitti palautettu tänne kyseiselle hoitojaksolle. Ja jos tässä vaiheessa nyt huomaisitte, että siellä on tullut virhe tai olette vaan jonkun väärän tiedoston tänne ladanneet, niin tuosta kun klikkaatte, niin täältä te pääsette sen vielä sitten poistamaan. Tai toki voitte täältä sitten ladata sen myös itsellenne talteen. Ja näitä pystyy lisäämään näitä kuitteja tänne useampia tai dokumentteja useampia. Samalla tavalla kuin näitä kilometrikorvausrivejä pystyy tänne kirjaamaan useampia. Tässä tosiaan, jos kilometrikorvausten kohdalla huomaatte, että sinne on tullut joku virheellinen kirjaus, niin tuosta muokkaa -napin kautta pääsette sieltä sitten korjaamaan ne tiedot oikeiksi, kun tallennatte täältä uudestaan, niin se sitten päivittyy tähän se korjattu tieto. Oikeastaan kaikkia asioita, mitä te täällä teette, niin te pystytte aina korjaamaan siihen asti, kunnes hyvinvointialueelta tämä teidän hoitojakso on tarkastettu ja siirretty maksuun. Ja sen jälkeen tietysti, kun on tarkastettu ja siirretty maksuun, jos huomataan, että siellä on virhe, niin hyvinvointialueen työntekijät pystyy sitten teidän puolesta tekemään kaikki korjaukset sillä tavalla, että se tieto saadaan ihan sinne tulorekisteriin asti myös korjattua. Eli ette pysty mitään peruuttamatonta virhettä täällä Oima-palvelussa tekemään, kun ilmoitatte omia toteutuneita hoitopäiviä tai sitten näitä erilliskorvattavia asioita. Ja tässä vaiheessa, kun todettaisiin, että kaikki asiat olisi täällä kunnossa, niin voitaisiin painaa tuolta vahvista -painikkeesta. Mutta eipä paineta vielä, koska tässä on tämä hoitojakson huomautukset -kenttä, johon voitte kirjoittaa hyvinvointialueelle myös kommentin tähän kyseiseen hoitojaksoon liittyen tai johonkin edelliseen hoitojaksoon liittyen. Esimerkiksi, että missäs me ollaan nyt huhtikuun jaksolla, niin maaliskuussa minulla oli 3 hoitopäivää 1.–3.3. ja en muistanut niitä ilmoittaa ajoissa.
Näin. Ja tuosta kun painetaan tallenna huomautus, niin näin sitten hyvinvointialueen työntekijät pystyy teidän puolesta laittamaan teille maksuun myös nuo maaliskuussa unohtuneet ilmoitukset täältä Oiman kautta. Hyvinvointialue on pyytänyt, että me täällä koulutuksessa kerrottaisiin, että voisitteko kirjoittaa tähän hoitojakson huomautukseen teidän käytössä olevan sähköpostiosoitteen, niin te pystytte tällä tavalla tänne ilmoittamaan teidän sähköpostiosoitteen, niin hyvinvointialueen työntekijät voi käydä tuonne teidän tietoihin laittamaan sen teidän sähköpostiosoitteen. Eli tähän hoitojakson huomautukset kenttään tosiaan sähköpostiosoite ja tuosta tallenna huomautus, niin sillä tavalla saadaan se tuonne hyvinvointialueelle myös tietoa. Myös näiden huomautusten osalta, jos hoksaatte, että siihen tuli jotain virheellistä tietoa, niin pystytte täältä sen poistamaan tai sitten voitte muokata sitä teidän huomautusta. Ja hyvinvointialue, silloin kun he tarkastaa näitä teidän jaksoja, niin he käyvät täältä sitten kuittaamassa luetuksin nämä teidän kirjoittamat kommentit tänne hoitojaksolle siinä vaiheessa, kun he siirtävät tätä teidän huhtikuun palkkiota maksuun. Hyvinvointialueen työntekijät pystyy teidän puolesta tekemään tänne näitä lisäkorvausasioita ja pystyy myös kirjaamaan teidän kalenteriin ja korjaamaan teidän kalenteriin tehtyjä kirjauksia. Mutta nyt, kun huomataan, että tänne on kaikki ilmoitukset annettu, niin täällä ylhäällä löytyy tämä vahvista painike, jota klikkaamalla pääsee sitten tämän kyseisen hoitojakson siirtämään semmoiseen hoitaja hyväksynyt tilaan. Ja tässä tuleekin tämmöinen pikamuistutus, että tuonne kalenteriin on 3 kappaletta hoitopäiviä kirjattuna. Ja toki myös ne kilometrikorvaukset tuonne, mitkä laitettiin, mutta ne ei näy tässä yhteenvedossa. Tuosta sitten, kun painetaan vahvista hoitojaksopainiketta, niin tästä lähtee signaali sinne hyvinvointialueelle, että te olette omasta puolestanne nyt kirjaukset tänne Oimaan tehnyt ja he pystyvät sitten tätä teidän jaksoa alkaa täällä tarkastamaan täällä Oimassa ja siirtämään palkkioita maksuun. Ja palkkiothan tulee teille sitten aina huhtikuun osalta, maksetaan sitten silloin toukokuun viimeisenä päivänä teille sitten nämä huhtikuun hoitojakson toteutuneet hoitopäivät ja mahdolliset erilliskorvattavat asiat. Ja tosiaan nämä ilmoitukset tulee tehdä viimeistään silloin toukokuun 3. päivään mennessä, niin silloin nämä huhtikuun jakson ilmoitukset tehtiin silloin toukokuun viimeiseen päivään mennessä myös teille maksuun. Täältä. Tässä vaiheessa, kun tätä teidän jaksoa ei ole vielä tarkastettu, niin ehditte vielä palauttaa sen avoin tilaan klikkaamalla tuota palauta muokattavaksi painiketta tuosta. Tehdä tänne sitten korjaukset, mitä tarvii tehdä. Vaikka esimerkiksi noin ja tallennetaan tuosta ja sitten kun muistatte uudestaan tuosta vahvistaa, niin se lähtee uudelleen vahvistettuna eteenpäin. Sen jälkeen, kun hyvinvointialue on sen tosiaan hyväksynyt ja tarkastanut, niin te ette pysty enää itse sinne tekemään korjauksia. Eli sitten teidän täytyy pyytää hyvinvointialuetta tekemään ne korjaukset teidän puolesta. Tässäpä oikeastaan nämä kirjausten tekemisen ohjeet. Tiedän, että tämä tuli varmasti nopeasti ja oli paljon asiaa, mutta tämä tallenne löytyy tuolta hyvinvointialueen internet-sivuilta samasta paikasta, mistä löytyy tämä koulutuksen linkki. Eli pääsette tähän tutustumaan vielä uudestaan. Ja hypätään nyt tuonne kirjallisen materiaalin pariin ja katsotaan vielä tuosta muistilista, että mitä kaikkea tässä käytiinkään läpi. Eli lyhytaikaisilla perhehoitajilla palkkionmaksupäivä on seuraavan kuukauden viimeisenä arkipäivänä. Eli huhtikuun hoitojakson toteutuneet hoitopäivät ja kaikki muut mahdolliset maksut niin maksetaan teille toukokuun viimeisenä arkipäivänä. Ja jotta ne ehtii teillä maksuun toukokuun viimeisenä arkipäivänä, niin nämä hoitojakson kirjaukset tulisi olla tehtynä tänne Oimaan viimeistään toukokuun 3. päivään mennessä. Ja mitä tuolle jaksolle tulee kirjata, niin sinne tulee kirjata toteutuneet hoitopäivät. Ja sitten tietysti mahdollisesti nuo erilliskorvattavat asiat. Ja jos on jotain hoitojaksoon huomautettavia asioita tai muita asioita, mitä haluatte sinne hyvinvointialueelle viestiä, niin sitä voi sitä hoitojakson huomautukset kenttää käyttää hyväksi. Ja vuorokausipalkkiollisilla toimeksiantosopimuksilla, niin se palkkiomaksu tai vuorokausi- tai hoitopäiväperusteisilla, se perustuu
toteutuneisiin ja ilmoitettuihin tapahtumiin. Eli mikäli siellä hoitojaksolla ei mitään merkintöjä ole ja te ette millään muulla tavoilla sitä tietoa sinne hyvinvointialueelle ole toimittaneet, niin tietystikään ei silloin mitään palkkioitakaan nouse maksuun. Jos siellä ruudun toisella puolella nyt on henkilöitä, jotka ei käytä sähköisiä järjestelmiä, että ei ole vaikka sähköpostiosoitetta tai tämmöisiä välineitä, millä voisi tehdä vahvan tunnistautumisen, niin voitte jatkaa noiden tietojen toimittamista entiseen tapaan hyvinvointialueelle. Eli jos olette toimittaneet paperilla toteutuneita hoitopäiviä tai puhelimitse tai paikan päällä asioinut, niin pystytte myös entiseen tapaan asioimaan jatkossakin. Eli hyvinvointialueen työntekijät pystyy sitten teidän puolesta tekemään nuo kirjaukset. Ja muistakaa noudattaa hyvinvointialueen ohjeistuksia aina, kun teette kirjauksia. Ja toimittakaa, kun käytte tuolla Oimassa, niin käykää sinne hoitojakson kommentit kenttään se teidän sähköpostiosoite laittamassa, niin hyvinvointialue pystyy sen teidän sinne perustietoihin viemään. Ja muistakaa hankkia itsellenne perhehoidon verokortti, mikäli teillä sitä ei ollut siellä verottajan päässä, mutta sitä verokorttia tarvitse toimittaa meille eikä sitten hyvinvointialueelle, vaan me saadaan se täysin sähköisesti sieltä verottajajärjestelmästä. Ruudun takana voi olla tällä hetkellä myös hoitaja, jolla on osavuorokautinen toimeksiantosopimus, jossa maksetaan tuntiperusteisia palkkioita. Niin niistä ilmoitukset tehdään ihan samalla tavalla kuin näistä ympärivuorokautisista lyhytaikaisen perhehoidon sopimuksista. Osavuorokautisilla ainoa ero siinä on, että sinne täytyy syöttää kellon ajat, eli alkamis- ja lopettamisajankohta sinne sopimukselle. Mä näytän sen vielä täällä demossa. Eli hypätäänpä tuolta sopimukset välilehdeltä tuonne osavuorokautisen hoitajan kalenteriin, eli miten sinne päästäisiin syöttämään kellonajat. Tämä on siis tuntiperusteinen toimeksiantosopimus, ja tänne jos perjantaille haluaisin käydä vaikka laittamassa 6 tunnin pätkän, niin klikkaan tuosta perjantaita. Täältä sitten laitetaan aloitusajankohta aamu 8 tuonne vaikka kello 2 iltapäivällä, ja täältä alhaalta kun painetaan tallenna ja sulje, niin tähän tuli yhteensä 6 tuntia tästä näin perjantaille merkittyä. Tuolta sitten kun painetaan vahvista painiketta, niin täällä näkyy, että 1 hoitopäivä tuonne on tuommoinen osavuorokautinen merkittynä, ja sieltä tulisi sitten 6 tunnin tuntipalkkio maksuun. Ja tämä on tosiaan erillisellä sopimuksella tällaiset osavuorokautiset lyhytaikaisen perhehoidon sopimukset. Noin. Hypätään takaisin kirjalliseen materiaaliin. Täältä. Vielä muistutuksena, kun olette kirjautuneena Oimaan, niin Oima-palvelun käyttöohjeita löytyy sieltä oikeasta yläkulmasta tuommoisen kysymysmerkki napin takaa. Siellä voi selata erilaisia ohjeita, miten noita päiviä tuonne meidän palveluun esimerkiksi pääsee syöttämään. Ja jos ette ole kirjautuneena palveluun sisälle, niin meillä on olemassa tällainen ihan erillinen tukisivusto, ophtuki.oima.fi, josta voi täältä ratkaisut kohdasta käydä etsimässä ohjeita Oima-palvelun käyttöön. Eli siellä löytyy omais- ja perhehoitajalle meidän palvelun yleisiä käyttöohjeita. Ja tässä kirjallisen materiaalin lopussa on vielä sitten hyvinvointialueen vammaispalveluiden yhteystiedot. Eli mikäli teillä tosiaan, kun käytte kirjautumassa Oimaan, niin huomaatte, että teillä on vaikka siellä vanhentunut kotiosoite tiedoissa, niin te voitte sitten olla hyvinvointialueeseen yhteydessä, niin he pääsevät sen sitten korjaamaan oikeaksi sen tiedon sinne teidän tausta-asetuksiin. Ja muutenkin, jos teillä on mitä tahansa kysyttävää liittyen teidän toimeksiantosopimuksiin tai hoitojaksoihin tai palkkiolaskelmiin tai mihin tahansa, niin olkaa yhteydessä hyvinvointialueeseen, niin he pystyvät teitä auttamaan noista asioissa. Tämän koulutuksen nämä kirjalliset materiaalit löytyy tuolta Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen verkkosivuilta samasta paikasta, mistä tulee löytymään tämä koulutustallenne ja mistä oli sitten osallistumislinkit tähän koulutukseen. Eli kun menette Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueelle ja
hyvinvointialueen verkkosivuille ja kirjoitatte sinne hakukenttään OIMA, niin sieltä löytyy varmasti nämä kirjalliset koulutusmateriaalit. Eli tässä materiaalissa on kaikki sama, minkä ollaan nyt kerrottu, niin löytyy myös työtä kirjallisessa ja kuvien muodossa sitten. Kiitos paljon minun puolesta ja kiitos Tarulle, että vedit tuossa koulutuksen alkuosuuden. Meillä tosiaan mukavaa, että pääsitte tänne linjoille ja herääkö Tarulla vielä jotakin kommentoitavaa? Tuliko kaikki asia tuossa? Kaikki asia tuli käsiteltyä. Jes, mahtava juttu. Niin tuosta minä kiitän oikein paljon OIMAn puolesta, että pääsitte osallistumaan tähän koulutukseen ja kiitos myös hyvinvointialueen puolesta ja rohkaisen kyllä kaikkia ottamaan OIMA-palvelun käyttöön ja kokeilemaan ja ilmoittamaan suoraan ne päivät sieltä OIMAn kautta, niin säästetään siinä sitten hyvinvointialueen arvokasta työaikaa tärkeämpien asioiden ja sen varsinaisen asiakastyön pariin teidän kanssa. Ei mitään, kiitos oikein paljon ja oikein mukavaa keskiviikkoiltaa kaikille.